Heipä hei arvoisat videon katsojat. Nyt se on asennettu korttikoneeseen ja GeForce on poistettu ja Radeon on päässyt sinne, missä sen olisi kuulunut olla jo monta vuotta. Mutta tosiaan, tehdään testi uudelleen. Siis katsotaan videoita. Tuosta nähdään, että meillä täällä on 5700 malli. Itse asiassa se sanoo, että se olisi mikä tahansa näistä, koska tämä nyt käyttää avoimen lähdekoodin kernelissä olevaa ajuria. Eli tähän ei ole asennettu edes mitään AMDn Poropiatari-softaa. Tämä toimii ihan täysin niin kuin saman tien Linuxissa. Linux-käyttäjät tästä niin kuin esimerkkinä, niin ihmeessä AMD on teidän ratkaisulle. Mutta joo, videoon. Eli tässä nyt on näitä videoita, taas katsotaan, että onko meillä tämä nyt varmasti sellainen kuin me halutaan, että meillä on se hevekkituki, täällä on hevekkiä ja sitten on 4K-resoluutio, niin kuin tuosta nähdään, niin pistetäänpä se tuohon VLC:hen nyt sitten. Ja katsokaa, ihmetelkää, ei pätki, mulla on aina semmoinen 10 sekunnin odotteluaika. Joo, siellä oli tosiaan äänessä editoida noin kaikki suhinat pois. Puhdistusliina ja sitten siellä oli tällainen toimii täydellisesti. Toimii. 4K toimii. Eli tarroja, joilla se isolle ruudulle niin puhdistettuu kaiken maailman sormenjäljet. Toimii. Siis tässä vaan ja toimii kaikki. Siis mä olen nyt niin iloinen siitä, että nyt voin sanoa sen, että nyt meni ainakin. Tämähän oli sellaista pientä lottoamista, että onko se ongelma nyt oikeasti se, vai voisiko se olla jopa prosessoriin liittyvä tai jotain tällaista näin, mutta eipä ollut. Siellä on nyt tämä Radeon koneessa ja Hevekki-videot yksinkertaisesti vaan toimii. Siis tämä on aivan täydellistä. Tämä on juhlaa, tämä on juhlan hetki, tämä on juhlan syy. Nyt voidaan pitää hauskaa. Kyllä. Itse asiassa on loppu, jos mä ajattelin, että se on huikka, mutta eipä ollut, mutta siitä juhlallisuuksista. No ei. Nyt mulla on täällä isoja videoita, mitkä mun pitää todellakin editoida ja laittaa teille näkyviin LVR-ryhyn. Joo. Ei kai siitä sen. Jes, kiitos AMD, että olet saanut aikaiseksi itsellesi hyvän Linux-tuen. Ei siitä sen.